Miltä nyt tuntuu? Pelottaa. Jännittää. Mutta olen innoissani. Ei tarvitse pelätä. Anna tulla, hyvin tulla. Hienosti. Jeh. Ja sitten se. Sepalla on ollut pieni ripuli. Oi, kato! Sehän hyppäs kuin kenguru. Mutta sä oot ainakin hoksunut ton läskipyörän niin todellisen luonteen. Siellä missä ei ole polkua, niin rohkeasti vaan. Niitä rohkeasti vaan sieltä missä ei ole polkua. Se on se läskipyörän oikein luonne. Rohkeasti se yrittää. Ei voi muuta kuin peukkua antaa. No, miltä tuntuu? Kivalta. Se oli hauskaa. Tarviiko pelätä? Joo. Alamäet oli pelottavia. Mä en ole koskaan jäänyt pyörällä, jos ei olisi jalkajarluin, niin ajoin melkein päin puuta. Aivan. Mitä mieltä fatbikeista? Se oli ihana. Se kulki tosi smoothisti. Tämä oli oikea valinta ekalle lenkille. Oli. Onko sulla joku neuvo, minkä sä antaisit Saanalle 4 tuntia sitten? Kun Vesko sanoi, että se on aloittelijaystävällinen, niin tunnista se, että Veskun mielestä 10 kilsaa kännissä on niin kuin helppo kävellä ja muuta mukavaa. Et Vesku ei tiedä. Sillä ei ole minkäänlaista hahmotuskykyä. Me suunniteltiin mennä lammin päähän. Se olisi ollut 10 kertaa helpompi. Sitten kun Vesko haluaa laittaa sinulle lastinlautasimulaattorit niin, että sulla on jalat verillä, niin sano, että ei kiitos. Koska nämä sattuu ja nämä osui yhteensä 8 kiveen niin, että mä jouduin pysähtymään. Niin mä laitan nää nyt tänne. Noin. Ja sitten, jos on semmonen tällainen satula, tule tänne. Jos on tällainen satula, joka on tälleen 2 sormea paksu, ja sitten sulla on kuukautiskuppi, ja sitten tämä penetroituu sinun sisääsi, kun vahingossa törmäät kiveen ja pyörä nousee ja iskeytyy suoraan vaginaasi, niin se ei tunnu hyvältä. Ja jos tiput renkaalle niin, että isket tämän suoraan tähän kohtuun, niin sekään ei ole kivaa. Kuukautiseni kiittävät.
Joo. Ja itikat voi kuolla sukupuuttoon. Tästä me ollaan samaa mieltä. Kiitos. No, oliks muuta? Je. Je. Voimme mennä uudestaan. Huomenna.